Pythagoran lause on meille ennestään tuttu. Eli jos meillä on suorakulmainen kolmio, niin tähän lyhyemmille sivuille, eli näille kateeteille A ja B, piirrettyjen neliöiden pinta-alojen summa, eli tuo osa tuolla, on yhtä suuri kuin pitkälle sivulle, eli hypotenuusalle, piirretyn neliön pinta-ala. Ja tämä Pythagoran lause on erittäin hyödyllinen tulos, mutta se on aika rajoittunut sikäli, että meillä on pakko olla nimenomaan suorakulmainen kolmio, jotta tätä Pythagoran lausetta voidaan hyödyntää. Ja nyt tässä videossa käsitelläänkin kosiinilausetta, jota joskus kutsutaan myös laajennetuksi Pythagoran lauseeksi. Eli kosiinilause on sellainen, jonka avulla voidaan laskea sivujen pituuksia ja kulmien suuruuksia, ei pelkästään suorakulmaisille kolmioille, vaan kaikille kolmioille. Ja tässä on meillä nyt mielivaltainen kolmio. Siinä on 3 sivua, A, B ja C, ja 3 kulmaa, ja ne kulmat on nimetty niin, että A:ta vastapäätä oleva kulma on alfa, B:tä vastapäätä oleva kulma on beta, ja C:tä vastapäätä oleva kulma on kreikan kielen aakkoston 3. kirjaa, eli gamma. Ja tosiaan tämä kosiinilause pätee kaikille kolmioille. Ja kosiinilauseen avulla voidaan ratkaista puuttuva sivu ja puuttuvat kulmat, jos tiedetään 2 kolmion sivua ja 1 kulma. Ja myöskin voidaan ratkaista kaikki kolmion kulmien suuruudet, jos tiedetään kaikkien tuon kolmion sivujen pituudet. Ja esitän nyt tämä kosiinilause 3 eri tavalla tuohon yhteen ja samaiseen kolmioon liittyen. Ja ensimmäinen esitysmuoto. A toiseen on yhtä suuri kuin B toiseen plus C toiseen miinus 2 kertaa B kertaa C kertaa kosiini tuota A:ta vastapäätä olevasta kulmasta, eli alfasta. Eli siinä on ensimmäinen esitysmuoto. Sitten toinen esitysmuoto, kirjoitetaan B ensimmäisenä, eli B toiseen on yhtä suuri kuin A toiseen plus C toiseen miinus 2 kertaa A kertaa C kertaa kosiini B:tä vastapäätä olevasta kulmasta, eli betasta. Ja viimeinen muoto, C toiseen on A toiseen plus B toiseen miinus 2 kertaa A kertaa B kertaa kosiini C:tä vastapäätä olevasta kulmasta, eli gammasta. Eli siinä on meillä 3 esitysmuotoa kosiinilauseelle, ja nämä kaikki on aivan yhtä hyviä. Eli oleellista tässä on se, että otetaan yksi sivu, esimerkiksi tässä A, ja sitten edetään ensin ihan niin kuin Pythagoran lauseen mukaan tuo alku, ja sitten vähennetään 2 kertaa B kertaa C kertaa kosiini tuosta yhtälön vasemmalla puolella olevan sivun vastapäätä olevasta kulmasta. Eli mitä tahansa noista 3 muodosta voidaan käyttää, ne on käytännössä ihan sama asia, 3 vähän eri tavalla vaan esitettynä. Ja tehdään sitten huomautus. Eli merkataan tonne C toiseen kohdalle tähti ja kirjoitetaan siihen liittyvä huomautus. Eli tuo Pythagoran lause, mikä on ennestään tuttu, niin se on itse asiassa tuon tähtiyhtälön erikoistapaus. Nimittäin, nyt kun katsotaan tuota kuvaa tuossa, niin siinä on meillä C ja A ja B, just niin kuin tuolla oikeallakin olevassa kuvassa. Ja nyt, jos laitetaan niin, että tuo kulma gamma tuolla, C:tä vastapäätä, on yhtä suuri kuin 90 astetta, niin tällöin tuo yhtälö tähti tulee muotoon C toiseen on yhtä suuri kuin A toiseen plus B toiseen miinus 2 kertaa A kertaa B kertaa kosiini 90 asteesta, eli gamma oli 90 astetta. Ja nyt, mikä se 90 asteen kosiini on yksikköympyrän näkökulmasta, jos meillä on yksikköympyrä näin, tuossa on x-akselin positiivinen puoli, ja kierretään siitä ylöspäin,
90 astetta on tuossa noin, tolla tavalla, ja tuolla on meillä se kehäpiste, niin mikä on kehäpisteen x-koordinaatti tässä kohtaa? Tuolla menee meidän x-akseli jatkuu, ja tuolla y-akseli jatkuu tuonne päin noin, ja y-akseli negatiivinen puoli tuolla. Eli mikä on x-koordinaatin arvo tuossa pisteessä? Vastaus on, että sehän on 0. Eli tämä kosiini 90 astetta on yhtä suuri kuin 0. Ja näin ollen tämä yhtälö saa muodon c toiseen on yhtä suuri kuin a toiseen plus b toiseen miinus 2 kertaa a kertaa b kertaa 0. Ja tuosta siis tuo osa sitten supistuu näin ollen myöskin pois. Ja lopulta meille jää, että c toiseen on yhtä suuri kuin a toiseen plus b toiseen. Ja sehän oli meidän tuttu Pythagoran lause vähän toisessa järjestyksessä kirjoitettuna kuin se yleensä kirjoitetaan, mutta täsmälleen sama asia. Yhtälön termit voidaan laittaa vasen puoli oikealle ja oikea puoli vasemmalle, jos niikseen halutaan. Ja lopetellaan tämä osio tähän ja tehdään esimerkit kosinlauseesta toiseen videoon.